tervehdysisku. Me ollaan täällä Just Recruitmin rekrytointikurssin äärellä. Ja tässä kurssissa on siis tarkoitus kuvata video-CVtä osaksi uraprofiilia. Mä haluaisin kuulla hieman vinkkejä siihen, että miten työnhakijan kannattaa valmistautua tällaiseen video-CV-kuvaamiseen. Sä sanoit ihan oikein sanan, kun sanoit valmistautua. Nimenomaan se valmistautuminen on kaiken esiintymisen A ja O, se pohja, se rakenne, jonka päälle lähdetään sitä esitystä tekemään. Eli miettiä ne tärkeimmät asiat, mitä mä tuossa haluan itsestäni kertoa, tehdä niistä itselleen, ehkä jopa pistää ranskalaisia viivoja paperille ja miettiä, että okei, tässä on nyt se runko, mutta ei opettele ulkoa sitä, vaan että se tulisi jotenkin sydämestä se koko asia. Eli valmistautuu, miettii mitä mä haluan tällä viestiä, mitä mä oon tekemässä, miksi mä oon sitä tekemässä ja kenelle mä oon sitä tekemässä. Eli kohdistaa se jollekin ihmiselle. Ei puhu sille läppärille, mä kuulin, että annatte läppärin ihmiselle mukaan, kun ne menee. Ei puhu sille läppärille, vaan puhuu sen läppärin läpi ihmiselle, joka sitä katsoo. Ja jopa miettii sitä mielikuvaa mielessään, että nyt se ihminen istuu pöytänsä ääressä ja läppärin ääressä ja katsoo mun kuvaa, mitä se ihminen miettii. Eli tuo sellaisen mielikuvan itselle, että kuka tätä katsoo. Eli se on se, miten tänne pitää valmistautua. Ja sitten kun tuonne menee tuonne koppiin, joka oli äärimmäisen hauska kokemus, kun mä kävin sitä kokeilemassa tuossa, niin idea on siinä, että on oma itsensä. Ei yritä esittää mitään, vaan esiintyy sille kameralle ja ottaa sen tilanteen rauhallisesti ja puhuu, niin kuin sanoin, ihmiselle sen laitteen kautta. Niin siinä on oikeastaan tärkeimmät, mitä mä voisin keksiä.